En montaa minuuttia myöhästynyt, kun se oli vielä pystyssä. Nyt ne, tuolla on porukka, ne veti sen maata pitkin. Maata pitkin ja korissa on näköjään porukkaa ja tossa tämä tulee vissiin. Onko se Lasse, joka tulee hakemaan? Ei se ole. Taitaa olla tuolta naapuriin. Kaunis ilta on nyt. Se on jotain, mitähän 9:30 maissa se on. Juhannusviikolla. Yli huomenna on juhannusaatto, että tää on. Siellä on tuolla köyden kanssa porukka kaatosen. Mä oon jo kerran saanut olla kyydissä ja on se mahtava kyyti. Mäkin oon kauhean korkean paikan kammonen, mutta tuossa kyydissä niin se, sitä ei huomaakaan, kun se nousee. Ai, ja se oli jotain kevättalve, mulla oli kauheat pilkkihallarit päällä. Ja mitäs siinä, kun siinä on pään päällä jumalaton polti, kaasupolti. Siellä oli lämmin, eikä siellä tuule mitään, kun se hissukseen menee tuulen mukana. Toi. Mitä se nyt? Eikö ne saa tyhjäksi sitä? Tai kylläkään ne saa tietysti ihan sitä. Ne varmaan tietää enemmän kuin minä tuosta hommasta. Että silloin tällöin täällä Mäntsälässä ja täällä päin näkyy näitä palloja. Tietysti ehkä täällä ei ollut sitä lentokieltoaluetta, että se silloin mä olin tuossa Nukarissa. Sieltä lähdettiin menemään kohti järvenpäätä. Mentiin, kun mä olin kyydissä. Se oli yksi vanha seilauskaveri. Se oli Esson pallo silloin vielä. Siitä on vissiin 20 vuotta aikaa. Siinä oli tiikeritankki. Oli pallon kylässä. Se sai se Finjetin kokki lenti sillä. Ja se sai käyttöönsä se Esson pallo ja se sai sieltä kaasut. Ja sen piti Essolle tehdä muutama mainoslento. Siitä voi jo nimillä puhua, kun koko Esso ei ole. Ja joku tiikeritankki, niin joku saattaa vielä muistaa se. Siellä oli tiikerikuva, oli pallonkylässä. Sinne se jäi se pakettiauto tuonne taakse. Nyt en saa selvää, laskeeko se toi pallo. Samperi, kun itikat vähän häiritsee, niin tärisee tää kuvaa siellä. Siinä pitää olla noita maassa noita miehiä seurata sitten aina muutama tulee autolla perälle. Ai siinähän on numero tuossa kylässä, että sen näkisi periaatteessa, että kenen pallo se on ilmeisesti. Kai se rekisterinumero on. Vai ottaako ne nyt samppaniat siellä? Perinteisesti ne juo samppaniat noin, kun ne laskeutuu, niin ne juo samppaniat. Se aikoinaan, muistaakseni tarina meni silleen, että se
aikoinaan, kun Ranskassa ensimmäiset palloilijat laskeutu pellolle, niin nehän luuli tietysti joskus vuosisadan alussa, että ne on jotain piruja tai jotain mönkiäisiä ja muita, ja se porukka, niin niillä oli ranskalaista samppaniaa mukana. Ja se, ne tarjosi niille maajusselle ranskalaista samppaniaa, niin sillä ne todisti sen, että se ne oli ranskalaisia, ei ne muuten uskonut. Ja näillä palloilijoilla on semmoinen perinne, että pieni kuoharipullo on mukana ja ne siitä ottaa ryypyt sitten, kun ne laskeutuu. Kyllä se laskeutuu. Nyt on siinä joku mainos äsken tuossa kylässä oli näkyvillä ja nyt se painui maahan ja nyt painuu näköjään toki rekisterinumero maahan. Että. Siinä se lämmin ilma tyhjenee. Se sanoi silloin aikoinaan se lentäjä, tietysti onko se vanha tieto, mutta niillä oli niinku kaksi poltinta siinä. Oli karjapoltin ja tavallinen poltin. Ja meidän piti katsoa, että jos hevosia näkyy, niin ilmoittaa sitten lentäjälle, että se käyttää karjapoltilta. Se on hiljaisempi. Et hevoset on kuulemma aivan vauhkoja, kun se pitää ääntä tuolla taivaalla. Ja ne ei osaa hahmottaa, että mistä se tulee se ääni, semmoinen tuhahdus. Bum, bum. Se on semmoinen jännä bum. Niin sitä normaalia poltinta saa käyttää vaan silloin, mutta sitten kun on hevosia, niin niillä on semmoinen karjapolti. Toivottavasti ette hirtä mun viisastelua tässä filmissä, mutta jotain tämmöistä mä muistelen. Muistelen tietämättä mitään asiasta. Silloinhan sitä onkin viisaimmillaan, kun ei tiedä asioista, joista kertoo. Sinne meni rekisterinumero. Mikähän? En saa selvää, että mikä se on toi. Kenen pallo se on? Joku mainospallohan se on. Joo, siellä on nyt takana näkyy se äskeisen pakettiauton luukku. Peräkärryn luukku on auki, kun ne saavat tyhjäksi, niin ne sinne käärii sen ja panee sinne kyytiin. Siellä oli kaverilla silloin, kun siellä oli kerran me lennettiin jonnekin Sipeliuksen järvenpäähän Sipeliuksen pellolle sillä ja se oli talvea, tai lunta oli vielä. Sillä oli vanha saapin konepelti. Sehän on semmoinen mutkainen pulkan näköinen, niin siihen laitettiin se toi pallo ja sitten vedettiin se narujen kanssa niin tonne sen pulkan avulla sitten tuonne tien varten. Sieltä kai Itä-Saksasta lensivät joskus, ne teki itse palloja, sillä lensivät sitten tuonne länteen. Uhkarohkeita kavereita, kun itse tekee pallon ja saati sitten, että siellä joku olisi voinut huomata ja
Mutta ne vissiin yöllä, olisiko ne yöllä lentänyt, että niitä ei nähnyt sitten. Ja nykypäivänä niin siellä on tarkat tutkat varmaan, että ne... Mutta semmoinen 30-40 vuotta sitten, niin ilmeisesti se onnistukin. Onnistukin joskus. Se, että montako niitä on tippunut, niin sitä ei tiedä kukaan. Sinne on lättänänä nyt. Se on tuo semmoista paju, jotain pajua, mitä se on toi kori. Kaverilta kysyin silloin, että miksi se on esimerkiksi muovia, niin sanoin, että se ei kestä sitä maahantuloa esimerkiksi. Nämä oli sentään pystyssä tuo kori, kun ne laskeutui. Meillä muistaakseni kori tuulipaino sen verran palloa, että se kaatui tuo kori ja sieltä ryömettiin sitten tuolta kaatuneesta korista pois. Niin sanoi, että se niin kuin joustaa tuo paju tai mitä se on, jotain pajun tyyppistä, että se paju sitten joustaa, että se ei maahan törmäyksessä mene rikki. Se on, muovi on kuulemma liian jäykkä. Nyt siinä muutama ukko pitää olla, että ne rupeaa laskostaa tuo pussin talteen. Mitähän siellä on 2, 4, kun... se oli onnellinen päätös sille lennolle. Sämpäri, kun itikoita, niin hyppii tää kamera. Ei ne isoja ole nuo itikot, mutta ajatana, kun ne... Saanko mä lähemmäksi sitä? Kun hautajais saattu, kun ne kantaa tuota bussia ja tavaraa. Mitä näkee aina silloin tänne, että ne tulee tuolta tänne pohjoiseen päin. Täällä on isot viljapellot, niin tänne on hyvä laskeutua. Mäntsälästä päin tulee. Se on... Varmaan tuolla järven päässä kyllä silloin sai lentää, mutta kun siellä on niitä lentokieltoalueita tietysti seutulan takia, niin mä en tiedä miten ne menee sitten. Se on nyytissä. Olipat suijaa.